Tässä se on. Uusi Ukaar. Maailman ensimmäinen alkkaliparisto, joka ei sisällä elohopeaa. Enemmän käyttötunteja, vähemmän pariston vaihtoja. Ukaar antaa puhdasta voimaa. Koko perheen toivotuin joululahja on Nintendo. Maailman eniten myyty TV-peli. Sukella mukaan seikkailun ja vauhdin maailmaan. Vain aidolla Nintendolla voit pelata kaikkia suosikkipelejä. Super Marioa, Mutantteja ja Zeldaa. Osta ylivoimainen ykkönen. Nintendo. We're really hip. Hey, don't I know you from somewhere? That's original. Emerson High, 1975. You're in my class. I was your teacher. Kuinka iho pysyy sileänä ja nuorena? Wow. Oilovulei. Sileä iho näyttää nuoremmalta. Zumba. Uusi Best. Joulun halutuin hittikokoelma. Mukana Snap. Bad Boys Blue. Blue Sister. Jason Donovan. Depeche Mode. Troll. Lilian Susi. Tuplalevy yhden hinnalla. Best. Tule Elektria-liikkeeseen, kodin tekniikan huippumerkkien maailmaan, josta löydät vuoden upeimmat tarjoukset. Nyt uskomattomaan hintaan AEG Eco-pesukone, jossa kolmivaihe linkous jopa 1200 kierrosta minuutissa. Ja mahtava TV-tarjous. Toshiban suurkuva Nikam Stereo Teksti TV, jossa kaikki hienoudet. Elektria! Elektria-liikkeestä kautta maan. Kun herkuttaa, ei tehdä virheitä saa. Parasta vain uhosain on Kellogg's Corn Flakes. Nyt haluan tuon herkun rapean. Parasta vain uhosain on Kellogg's Corn Flakes. Kellogg's Corn Flakes, ravitseva aamuherkku. Vuosisadan rakkaustarina. Pysäkillä. Anna Hanski. Kotiviinin. Hän. Yö. Clifters, J. Karjalainen, Juliet Jones, Epu, Sik, Juise. Vuosisadan artisti. Sinun rakkaustarina. Nautinto hyviin hetkiin. Pirkkakahvi. Vain K-kaupasta.